mä oon miettinyt silleen toi Flat Earth Movement. Ootteko te perehtynyt siitä sen enempää, että ketä sitä johtaa ja onks niillä tiedemiehiä vai onks kaikki vaan niin kuin meidän kaltaisia fiksuja? Niin, niin tämmösiä niin itsensä opettaneita. Self-made, self-taught. Joo. Sehän perustuu siihen, että sä haluat olla mukana jotain klubia, jossa tiedät jotain, mitä muut ei tiedä ja on jotain, että mitä halutaan piilotella. Sehän ei ole jännittävä ajatus. Kyllä, perustaa tuolla. Kyllä. Ja mä luulen, että se tuo semmoista just jännitystä tietyille ihmisille. Ja sit mä luulen, että siinä on samaa kuin monissa nykyaikaisissa salaliittoteorioissa. Että siitä on vähän niinku vaikea erottaa, että kuinka isossa siitä on huumoria ja semmoista joidenkin ihmisten semmoista niinku äärimmäistä niinku ironiaa, missä ne ei oikein itsekään enää välttämättä niinku valheenpaljastuksessa kokeessa osaa oikein sanoa, mitä mieltä ne on. Mutta ne tietää, että niiden mielestä on vaan hauskaa olla siinä niinku mukana. Ja se on monesti se reaktio, mitä saat varmaan ihmisiä. Joo. Ja varsinkin internetissä, kun sehän on se, no, vanha kun trollaa se, sehän on se, kun sä saat jonkun reaktio ihmisestä. Jotkuthan on semmosia, niin kuin, että ne haluaa korjata ihmisiä, kun on väärässä. Ja sit kun sä yrität korjata semmoista ihmistä, joka ei suostu kuuntelemaan minkäänlaista todistusaineista, niin sehän saa jotkut raivon maalta päälle. Ja se toiset ihmiset, sit ne saa sen kiksit, jotkut, että ne lähettää sulle jotkut 10 eri tutkimukset, mikä perustuu, että maailma on oikeasti pyöreä. Ja sitten se sanoo, että no missä se kurvi on, kun mä katson jostain korkealta, niin miksi mä en näe, kun mä horisontti yhtään kaartaa alaspäin. Jos katsotaan vaikka itikko toi, niin kuin sanoin, niin lähettäis. Nämä on maalut sieltä ylhäällä huipulla. Eikö se kuitenkin näe, että maapallo on pyöreä? Ne on sitä mieltä, että se on pyöreä kuitenkin maapallo. Joo, tai lautanen. Ja jotkut on sitä mieltä, että se on littana lautanen. Ja sittenhän se vaihtelee se näkemys, että onko se niin, että on kaksi napaa. Että tavallaan kun sä menet siihen reunalle, niin se ikään kuin niinku... Flippaat. Sä ikään kuin flippaat. Mutta niinhän se, jos sä uskot, että on nava, niin niinhän sen pitää toimia. Tai sitten on se uskomus, että se on niinku oikeasti vaan, että niinku puhutaan Mercator-kartasta, siitä kartasta, mikä on meille tutuin. Että se on tavallaan sen näköinen, että se on sellainen niinku tavallaan littana, että kun sä menet mertaan, niin sä vaan tulet sieltä toisaalta aika pienellä kuulustelulla, esimerkiksi siltä, että kun sä lähet USA:n länsirannikolta, ja kun sä kuitenkin päädyt sit Japaniin, ja kun siinä niinku niittenkin kartalla, kun USA on tässä ja Japani on täällä, niin miten se, mikä se on se niinku, onhan niitä varmasti selityksiä siihen, mutta et se on mun mielestä sun ensimmäinen mun kysymys olisi, että kun se Japani on täällä ja se USA on täällä, ja kun se kartta on littana tai maapallo on littana, niin miten me niinku, kun me mennään sinne vasemmalle laidalle, niin miten me päädytään sinne oikein?